80 vuotta sitten syyskuun 4. päivänä 1944 aselepo Suomen ja Neuvostoliiton välillä astui voimaan. Carl Gustaf Mannerheimista oli tullut Suomen tasavallan presidentti kuukautta aikaisemmin. Tässä esityksessä käyn läpi Mannerheimin nousua tasavallan presidentiksi sekä hänen toimijansa tuon myötä ja sitä, kuinka Suomen ja Neuvostoliiton välillä viimein solmittiin aselepo. Mutta avataan hiukan tätä yleistä kontekstia. Suomen poliittisessa johdossa oli jossain määrin esiintynyt sodanvastaisuutta jo aikaisemmassakin vaiheessa, mutta 1943 Saksan kärsittyä tappion Stalingradissa jokainen, jolla oli jollakin tavalla realistinen suhtautuminen tilanteeseen ja ymmärrys siitä, kuinka maailma toimi, tajusi sen, että sota ei tulisi päättymään ainakaan niin, että Saksa tulisi saamaan sotilaallisen voiton, vaan tappio tavalla tai toisella oli enemmän tai vähemmän väistämätön. Kuitenkin tuossa vaiheessa Suomi oli edelleen Saksan lojaali liittolainen ja tilannehan pohjoisempana oli kaikkea muuta kuin katastrofaalinen. Mutta sitten tulee vuosi 1944 ja paine sen kun vain kasvaa. Neuvostoliiton käynnistäessä suurhyökkäyksen kesällä 1944 kyseessä on operaatio, jolla Neuvostoliitto on asettanut itselleen tavoitteen, että minimissään Suomi on irrotettava sodasta ja tavoitteena on sitten Suomen valloitus. No, torjuntavoittojen myötä ja niin sanotun Tali-Ihantalan ihmeen myötä Suomi kuitenkin pystyy pysäyttämään sitten Puna-armeijan ja realiteetit sitten muuttuvat niin täällä kuin sitten tuolla itänaapurin suunnalla. Suomesta katsoen on selvä homma, että Suomi täytyy irrottaa sodasta. Me pystymme vain vaivoin pysäyttämään Puna-armeijan ja on selvä homma, että jos Moskovassa katsotaan, että Suomi on suurten resurssien käyttämisen arvoinen, niin me emme siitä kamppailusta sitten voittajana selviä. Toisaalta Moskovasta katsoen tilanne oli muuttunut niin, että nämä taistelut Suomea vastaan, kun huomioidaan se, että kuinka paljon sitten tarvittiin joukkojen tukemiseen ja huoltoon väkeä. Nämä olivat sitoneet Puna-armeijalta huoltoorganisaatioineen yli 1 miljoona taistelijaa ja tukijoukkojen miestä ja naista. Neuvostoliitto, kun arvioi tätä tilannetta, niin sen näkökulmasta olennaista oli nimenomaan Saksan lyöminen ja kilpajuoksu Berliiniin. Suomi oli ongelma kyllä, mutta kun Saksa lyötäisiin, niin viimeistään sen jälkeisessä tilanteessa Neuvostoliitossa tiedettiin, että siellä voitaisiin aika lailla mieleisellä tavalla asiat järjestää, joten ne Moskovastakin katsoa oli edullista, jos Suomi saataisiin irti sodasta kohtuullisilla ehdoilla, niin se vapauttaisi suuret määrät resursseja, ja jos Suomen kysymys on ongelma tulevaisuudessa, niin palataan siihen sitten tulevaisuudessa. Ja konkreettisesti tämä näkyy siinä, että kun nämä 44 kesän taistelut olivat päättyneet tähän Suomen torjuntavoittoon, niin Neuvostoliitto oli lakannut vaatimasta Suomen ehdotonta antautumista. Suomen osalta sitten taas tarvittiin tällaista poliittista liikkumavaraa. Presidentti Risto Rytihän oli henkilökohtaisesti vakuuttanut Saksalle, että hänen johdollaan Suomi ei tulisi tekemään rauhaa Neuvostoliiton kanssa, ja muutenkin tämä vanha hallinto oli ikään kuin sitoutunut tähän sotaan. Tarvittiin poliittista liikkumatilaa, ja sitä saatiin sitten sen myötä, kun presidentti Risto Ryti erosi 1. elokuuta 1944, ja hänen tilalleen sitten poikkeuslailla valittiin Mannerheim. Mannerheim oli siis yhtä aikaa Suomen tasavallan presidentti ja ylipäällikkö, ja loppujen lopuksi myöskin tovin aikaa myös tosiasiallisesti melkeinpä myös pää- ja ulkoministeri, koska uusi hallitus, mikä sitten nimitettiin, myöskin tämä Rytin aikainen Linkomiehen hallitus sitten erosi 8. päivä elokuuta, niin tämä uusi pääministeri Antti Haktzel
hän sai halvauksen kesken näiden Neuvostoliiton kanssa käytyjen neuvotteluiden ja tämän jälkeen sitten myös Mannerheim tosiasiallisesti johti myöskin hallitusta. Mannerheim valittiin tähän tehtävänsä sen takia, että hänellä oli sellaista auktoriteettia, joka tarvittiin siihen, että asevoimat, yleinen mielipide ja poliittinen johto saataisiin niin kuin yhdensuuntaisesti toimimaan. Vastaavasti huomioarvoissa on myöskin se, että Moskovasta katsoen Mannerheim propagandasta huolimatta ei ollut sillä tavalla ryvettynyt henkilö kuin vaikkapa tasavallan presidentti Risto Ryti oli ollut. Akselin hallitus nimitettiin 8. elokuuta ja se toimi ainoastaan 45 päivää eli syyskuun 21. päivään saakka. Kyseessä oli Suomen historian lyhytaikaisin hallitus. Toisaalta sen tehtäväkin oli hyvin selkeä. Akselin hallituksen tavoitteena ja päätehtävänä oli se, että Suomi pitää irrottaa Neuvostoliittoa vastaan käydystä sodasta. Kyse on Suomen selviytymisestä. Kuunnellaanpa seuraavaksi, mitä Carl Gustaf Mannerheim kertoo näistä tapahtumista. Ennen heinäkuun loppua 1944 oli selvää, että ponnistukset tilanteen vakauttamiseksi olivat onnistuneet. Ribbentropin sopimus oli tehnyt tehtävänsä. Nyt oli ryhdyttävä valmistamaan Suomen irrottautumista sodasta, mutta ennen kuin se kävi päinsä, täytyi tapahtua presidentin vaihdos. 28. heinäkuuta presidentti Ryti saapui päämajaan seurassaan ministerit Walden ja Tanner ilmoittamaan minulle päättäneensä erota. Sekä presidentti että molemmat ministerit kehottamalla kehottivat minua sallimaan valita itseni valtion päämieheksi. Tällä kertaa katsoin velvollisuudekseni tyhjentää tämän kalkin. Aluksi oli puhe valtionhoitajan toimen uudelleen perustamisesta tai vaihtoehtoisesti siitä, että saisin elinkautiset presidentin valtuudet. En kuitenkaan halunnut mitään poikkeusta tehtävän minun takiani. Lausuin, että jos ryhtyisin valtion johtoon, saatoin vakuuttaa tekeväni sen vain johtaakseni maan irti sodasta ja ehdottomasti vetäytyväni syrjään niin pian kuin tämä tavoite oli saavutettu. Ministeri Tannerin kysyttyä, kuinka pitkiksi aikaa aion ottaa toimen vastaan, sanoin, että jos minulle kerran osoitettiin niin paljon luottamusta, että minut valittaisiin valtion päämieheksi, voitaisiin myös uskoa minun kykenevän päättämään, milloin tehtäväni olisi täytetty. Koska olin sairas ja monet vuodet kantamani työtaakan ja raskaan vastuun lopen kuluttama, lupauduin Ylen vastahakoisesti uuteen rasittavaan tehtävään. Myönnyin vasta sen jälkeen, kun hallituksen jäsenet ja muut korkeassa asemassa olevat poliitikot olivat yhä uudestaan vedonneet minuun. Tapaukset seurasivat nyt toisiaan nopeasti. 1. elokuuta presidentti Ryti luopui virastaan ja eduskunnalle annettiin kiireellisesti käsiteltäväksi lakiehdotus, jonka mukaan minut valittaisiin tasavallan presidentiksi. Säädetyt kerrat käsiteltynä tämä laki hyväksyttiin yksimielisesti lyhyessä juhlallisessa täysistunnossa 4. elokuuta, minkä jälkeen virkaa toimittava pääministeri-presidentti vahvisti sen ja se astui heti voimaan. Samana päivänä annoin eduskunnassa juhlallisen vakuutukseni, että minä presidentin toimessani kunnioittaisin Suomen valtiosääntöjä ja lakeja ja kaikin voimin edistäisin Suomen kansan menestystä. Ensi töikseni minun oli asetettava uusi hallitus. Pääministerin paikka uskottiin varatuomari Antti Haktselille, entiselle ulkoministerille ja Moskovan lähettiläälle, joka viimeksi oli suorittanut julkisia luottamustehtäviä kansanedustajana ja erään ulkopoliittisia asioita sodan aikana valmistelemaan asetetun valiokunnan jäsenenä. Ulkoministeriksi tuli tohtori Ramsen jälkeen ministeri Enkel ja puolustusministeriksi jäi kenraali Walden. Uusi hallitus, jonka tärkein tehtävä oli varmistaa maallemme rauha, nimitettiin 8. elokuuta. Minulla oli nyt hoidettavana 2 vaativaa virkaa, valtion päämiehen ja ylipäällikön. Jälkimmäisestä huolehtimisen oli tapahduttava päämajan kautta, jota taistelujen vielä jatkuessa ei voitu siirtää. Näin ollen minun täytyi 5 kuukautta jakaa aikani Mikkelin ja Helsingin kesken.
Ensimmäisiä tehtäviä oli antaa hallituksen selvittää, minkä vertainen oli se tuki, jota Ruotsin hallitus oli luvannut siinä tapauksessa, että välimme Saksaan katkeaisivat. Neuvottelujen tulos oli se, että Ruotsi sitoutui täyttämään viljan ja eräiden muiden elintarvikkeiden vajauksemme puolen vuoden ajan. Nyt oli tullut aika aloittaa uudelleen huhtikuussa katkenut kosketus Moskovan kanssa. 25. elokuuta tehtiin Neuvostoliiton Tukholman lähettiläille tiedustelu, mitä edellytyksiä oli ryhtyä rauhanneuvotteluihin. Vastauksessa sanottiin, että neuvostohallitus oli valmis keskustelemaan rauhasta, jos Suomi täyttäisi 2 ennakkoehtoa. Ne olivat, että suhteet Saksaan oli heti katkaistava ja saksalaisia vaadittava vetämään joukkonsa pois Suomen alueelta 2 viikon kuluessa, joka tapauksessa viimeistään 15. syyskuuta. Jos vaatimusta ei toteutettaisi, Suomen olisi ryhdyttävä niitä internoimaan. Nämä ehdot sanottiin esitettävän myös Ison-Britannian puolesta ja niiden olevan Yhdysvaltain hallituksen hyväksymät. Hallitus, joka oli halukas uudelleen ryhtymään neuvotteluihin, totesi tyydytyksikseen sotilaallisen ja poliittisten ponnistusten kesän kuluessa johtaneen siihen, että venäläiset olivat lakanneet vaatimasta antautumista ja että oli asetettu määräaika, joskin lyhyt, jotta saksalaisille annettaisiin tilaisuus vapaaehtoisesti poistua maasta. Hallituksen ehdotus, että neuvotteluihin ryhdyttäisiin noiden ennakkoehtojen pohjalta, hyväksyttiin eduskunnan suljetussa istunnossa 2. päivä syyskuuta. Saksan Helsingin lähettilään annettiin samana päivänä nootti, jossa diplomaattiset suhteet katkaistiin ja saksalaisia joukkoja kehotettiin lähtemään Suomesta 2 viikon kuluessa. Niin ikään lähetytin kenraali Erfurtin välityksellä Saksan johtajalle ja ylipäällikölle osoitetun näin kuuluvan kirjelmän. Tänään edessä olevien vaikeiden ratkaisujen hetkenä tunnen tarvetta ilmoittaa teille tulleeni siihen vakaumukseen, että kansani pelastaminen velvoittaa minut löytämään keinon nopeasti irtautua nykyisestä sodasta. Yleisen sotatilanteen epäedullinen kehitys rajoittaa yhä enemmän Saksan mahdollisuuksia antaa meille varmaankin vielä tulossa olevina suurimman hädän hetkinä oikeaan aikaan ja riittävässä määrin apua, jota välttämättä tarvitsemme ja jota Saksa käsitykseni mukaan vilpittömästi haluaisi meille toimittaa. Jo yhden ainoan saksalaisen divisioonan siirtäminen Suomeen vie aikaa niin paljon, että sillä välin vastarintamme voi luhistua vihollisen ylivoimaan. Tilanne taas ei salli, kuten hyvin ymmärrän, sitä, että riittävä määrä saksalaisia divisioonia vartavasten pidettäisiin Suomessa toimintavalmiina. Viime kesän kokemuksetkin vahvistavat tätä olettamusta. Tässä esittämäni sotatilanteen arvioinnin kannalta on yhä kasvava Suomen kansanedustajien enemmistö, vaikka itse olisin toista mieltäkin, niin minun ei valtiosääntömme mukaan enää olisi mahdollista olla ottamatta huomioon tätä jo nyt selvästi ilmenevää kansan enemmistön tahtoa. Kun herra kenraalisotamarsalkka Keitel äskettäin teidän toimeksiannostanne vieraili luonani, hän viittasi siihen, että Suur-Saksan kansa epäilemättä jaksaa käydä sotaa vielä 10 vuotta, jos kohtalo niin vaatii. Huomautin siihen, että vaikka, kuten toivon, tämä pitääkin paikkansa 90 miljoonasta kansasta, on kuitenkin varmaa, että me suomalaiset jo pelkästään fyysillisesti olemme kykenemättömiä kestämään pitempää sotaa. Jo venäläisten kesäkuussa tekemä suurhyökkäys on tyhjentänyt reservini. Emme voi enää sallia itsellemme sellaista verenhukkaa saattamatta vaaraan koko pienen Suomen kansakunnan jatkuvaa olemassaoloa. Haluaisin erityisesti tähdentää, että vaikka kohtalo ei soisikaan aseellinen menestystä, Saksa tulee kuitenkin yhä elämään. Samaa ei voida väittää Suomen kohdalta. Jos tämä tuskin 4 miljoonan kansa sotilaallisesti voitettaisiin, lienee epäilemätöntä, että se karkotettaisiin maastaan tai hävitettäisiin sukupuuttoon. Tällaisen uhan alaiseksi en voi kansaani päästää. Vaikka tuskin rohkeuden toivoa, että te tunnustaisitte oikeiksi tai hyväksyisitte nämä näkökohtani ja perusteluni, olen kuitenkin halunnut ennen ratkaisua lähettää teille nämä rivit. Tiemme eroavat todennäköisesti hyvin pian, mutta saksalaisten aseveljiemme muisto tulee täällä elämään. Suomessahan saksalaiset eivät ole suinkaan olleet vieraan väkivallan edustajia, vaan auttajia ja aseveljiä, mutta sellaisenakin on vieraiden asema aina vaikea ja paljon vaativa.
Voin antaa teille todistuksen, että koko viime vuosien aikana Suomessa ei ole tapahtunut mitään, mikä olisi saattanut meidät näkemään saksalaisissa joukoissa maahantunkijoita tai sortajia. Uskon, että Pohjois-Suomeen sijoitetun saksalaisen armeijan suhtautuminen väestöön ja maan viranomaisiin tulee siirtymään historiamme ehkä ainutlaatuisena esimerkkinä vastaavallisissa oloissa kehittyneiden välien korrektisuudesta ja sydämellisyydestä. Pidän velvollisuuteni johdattaa kansani irti sodasta. Omasta tahdostani en milloinkaan voi enkä halua kääntää aseitamme, joita meille niin runsaskätisesti on luovutettu, saksalaisia vastaan. Toivon, että te, vaikka ette hyväksyisikään tätä kirjelmäänne, haluaisitte ja koettaisitte, kuten minä ja kaikki suomalaiset, toteuttaa tähän asti sen suhteidemme loppuselvittelyn välttäen kaikin keinoin niiden tarpeetonta kärjistämistä. Kun eduskunta oli hyväksynyt hallituksen ehdotuksen rauhanneuvotteluihin ryhtymisestä, oli Helsingissä ja päämajassa toimittava nopeasti, sillä vajaassa 2 viikossa oli saksalaisten oltava maasta poissa. Henkilökohtaisesti en pelännyt edessä olevan Saksan suhteidemme mullistuksen aiheuttavan mitään kriisiä, sen paremmin puolustusvoimissa kuin siviiliväestönkään keskuudessa. Suomen kansa oli viime vuosina oppinut ajattelemaan realistisesti. Omasta kokemuksestaan se oli päässyt huomaamaan, että meidänkin maamme oli ollut pelinappula suurvaltapolitiikassa ja ettei mikään suurvalta kaihtanut käyttämistä hyväkseen pientä maata edistääkseen omia tarkoituksiaan. Parhaana todisteena tästä olivat Saksan asenteen vaihtelut. Ensin saksalaiset uhrasivat meidät venäläisten liittolaistensa alttarille, minkä jälkeen he omien intressiensä mukaisesti tukivat meitä sotiemme välikautena 1940-1941. Olosuhteet veivät siihen, että tämä tukeminen vaihtui aseveljeydeksi. Vaikka me sen kestäessä kieltäydymmekin sellaisista operaatioista, jotka eivät olleet Suomen etujen vaatimia ja taistelimme vain omien tavoitteidemme puolesta, niin kummankin armeijan suhde oli korrekti. Lisäksi yhteinen taistelu Neuvostoliittoa vastaan oli osaltaan vähentänyt sitä katkeruutta, jonka oli aiheuttanut Saksan asenne ennen talvisotaa ja sen aikana. Se askel, joka meidän nyt oli pakko ottaa, oli tuskallinen, mutta meillä ei ollut valinnan varaa. Ennen kuin kosketuksemme saksalaisiin kokonaan katkesi, halusin yrittää kiirehtiä saksalaisten joukkojen peräytymistä torjuakseni, jos mahdollista, sotaiset selkkaukset. Siksi kutsuin aamulla 5. syyskuuta luokseni kenraali Erfurtin, jonka arvostelukykyyn olin oppinut luottamaan, ja pyysin häntä koettamaan saada kenraali-eversti Rendulitzia jouduttamaan perääntymistä. Vakuutin hänelle, että me puolestamme tekisimme kaikkemme saksalaisten kuljetuksien helpottamiseksi. Kenraali saattoi ilmoittaa minulle, että hän samana aamuna oli ollut yhteydessä kenraali-eversti Rendulitziin ja että tämä oli jo aloittanut perääntymisen. Se oli ilahduttava tieto. Jos saksalaiset halusivat nopeasti poistua maastamme ja uhrata osan varastojaan, meidän kävisi mahdolliseksi välttyä uuden sodan surkeuksista. Niin onnellisesti ei kuitenkaan käynyt. Ilokseni osoitti kenraali Erfurt tässäkin tilaisuudessa täysin ymmärtämänsä vaikean asemamme. Hänen miellyttävä suhtautuminen maahamme pysyi loppuun asti muuttumattomana. Olin jo aikaisemmin pitänyt onnellisena ratkaisuna, että hänen kaltaisensa korkean humanistisen sivistyksen saanut ja luonteeltaan itsenäinen kenraali oli joutunut edustamaan Saksan sodanjohtoa päämajassamme. Kun erässä vaiheessa oli harkittu hänen korvaamistaan toisella, jonka olisi voitu olettaa ajavan suorasukaisemmin toimeksiantajaan asioita, annoin Saksan päämajan tietää, kuinka suuressa arvossa pidin sitä seikkaa, että kenraali Erfurt edelleen saisi olla yhdysmiehenä välillämme. Kun tiemme nyt erosivat, esitin hänelle vilpittömän kiitoksen siitä avarakatseisuudesta ja tahdikkuudesta, mitä hän oli osoittanut kaikkea muuta kuin helpossa tehtäväksään. Johtajaksi siihen valtuuskuntaan, jonka oli neuvoteltava rauhasta, määrättiin pääministeri Haxel. Muut jäsenet olivat kenraalit Walden, Heinrichs ja O. Enkel. Sanon rauhasta, mutta itse asiassa emme tietäneet, tulisivatko neuvottelut koskemaan rauhaa vai aselepoa vai ehkä kumpaakin. Jotta neuvotteluille luotaisiin otollinen ilmapiiri ja enempi verenvuodatus vältettäisiin, ehdotin generalissimus Stalinin Tukholman kautta, että vihollisuudet lopetettaisiin päivänä ja hetkenä, jonka vastapuoli määräisi.
Syyskuun 4. päivän vastaisena yönä, jonka vietin ylipäällikön asunnossa Mikkelin ulkopuolella, ilmoitti ulkoministeri Enkel yleisesikunnan päällikölle puhelimitse, että Stalin oli suostunut ehdotukseeni. Jos vahvistava vastaus toimitettaisiin Neuvostoliiton Tukholman lähetystöön ennen kello 2 samana yönä, niin venäläiset lopettaisivat vihollisuudet kello 7 seuraavana aamuna. Ennen kuin kenraali Heinrich herätti minut, hän oli varmistautunut siitä, että tulen lopettamiskäsky ehtisi kaikki joukko-osastoihin ennen tuota määrähetkeä. Ennen kello 1 yöllä saatiin yhteys ulkoministeriin, jonka tehtäväksi tuli ilmoittaa, että minä suostuin ehdotukseen. Muutama minuuttia myöhemmin hän toimitti edelleen vastaukseni, joka siis lienee ehtinyt Neuvostoliiton lähetystöön hyvissä ajoin. Lähetettiin käsky, että kaikki vihollisuudet maalla, merellä ja ilmassa oli lopetettava kello 7 aamulla 4. syyskuuta. Tuon kellonlyönnin jälkeen rupesi saapumaan närkestyneitä raportteja, joista ilmeni, että venäläiset jatkoivat vihollisuuksia kuin mitään ei olisi tapahtunut. Päivän kuluessa he tekivät useita yrityksiä tunkeutua asemiimme, jopa tavanmukaisen tykistövalmistelun edeltämiä hyökkäyksiä. Jotkut komentajat olivat neuvottelijoita lähettämällä ottaneet kosketuksen venäläisiin, jotka olivat selittäneet, että heillä ei ollut mitään tietoa vihollisuuksien lopettamisesta. Tässä mielettömässä tilanteessa täytyy antaa uudet ohjeet, joiden mukaan kaikki taistelutoiminta oli kiellettyä, paitsi siinä tapauksessa, että vihollinen koettaisi asevoimin tunkeutua asemiimme, joita meidän oli pakko katsoa demarkaatiolinjaksi, kunnes tilanne selviäisi. Näin kului päivä ja seuraava yö. Heti kello 7 jälkeen aamulla saapui ensimmäinen raportti siitä, että venäläiset olivat lopettaneet tuleen. Miksi venäläiset lykkäsivät aselepoa 1 vuorokaudella, sitä en tiedä. Asia mainittiin Moskovan neuvottelun aikana suomalaisille esitetyn sopimustekstin johdannossa, ja se aiheutti sananvaihdon, joka sietää pelastaa unohtumasta. Valtuutettujemme kysyttyä, oliko todella tarpeen esittää tässä yhteydessä vihollisuuksien lopettamisen vaiheita, selitti Molotov, että suomalaiset olivat lopettaneet tuleen vuorokautta ennen kuin venäläiset, ja että meillä on tapana ja periaatteena esittää asiat totuudenmukaisesti sellaisena kuin ne ovat. Pohjoisen tilanne oli epämääräinen ja levottomuutta herättävä. 7. syyskuuta annettiin käsky evakuoida Lapinlääni, josta väestö oli siirrettävä joko Oulujoen eteläpuolelle tai Ruotsiin. Ruotsin viranomaisten avun ja erinomaisten järjestelyjen ansiosta vaivalloinen siirto valtakunnan rajan yli sujui paremmin ja nopeammin kuin olimme uskaltaneet toivoa. Taaskin oli lasten, naisten ja vanhusten pakko lähteä kodeistaan, ja taas oli edessä sota ja vaino. Neuvostoliiton Tukholman lähettiläs oli antanut ymmärtää, että valtuuskuntamme pitäisi lähteä Moskovaan niin pian kuin suinkin. Saavuttuaan Moskovan 7. syyskuuta sen oli kuitenkin odotettava viikko ennen kuin se kutsuttiin Kremliin. Illalla 14. syyskuuta, päivää ennen ensimmäistä kokousta, pääministeri Hatzell sai aivohalvauksen, joka aiheutti hänen poisjäämisensä ja sitten muutaman kuukauden kuluttua lopetti hänen toimeliaan elämänsä. Konferenssiin menivät siis kenraalit Walden, Heinrich ja O. Enkel. Valtuuskunnan johtajaksi pääministeri Hatzellin jälkeen määrättiin ulkoministeri Karl Enkel, joka heti matkusti Moskovaan. Lähipäivinä saapuneista raporteista selvisivät vähältä venäläisten aseleposopimusehdot. Näin kuvasi tuolloin Suomen tasavallan presidenttinä toiminut Carl Gustaf Mannerheim eräitä historiamme dramaattisimpia hetkiä. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakahan kanava seurantaa. Tuttuun tapaan tässä lopussa linkit 4 videoon, jotka kuvaavat näitä hyvin dramaattisia vaiheita hiukan eri näkökulmista käsiin.